Olemme saapuneet ABC. Ollaan saapuneet. Tästä me lähti puiho. Vai ollaanko savustettava? Nyt on matkana. Mikä on muuten matkana? Matkana on Kuopio. Tori vai puijo? Puijon leikko. Kyllä, puijo. On nyt matkana. Niin kuin yleensä. Ja nyt ei ole usvaa, elikkä ihan turhaan menemme sinne. It's gonna be so cool. Sano jotta. No hei. No hei. No hei. Hei, no hei hei. Meillä on tupakkaa nyt. No. Suuntana on Puijon hyppytorni jälleen kerran. Tällä kertaa meillä on Juuson salainen master key, millä saa kaikki ovet auki joka paikasta. Elikkä leikka. Onko sä käynyt ylhäällä? No niin, lukekaa pojat ääneen, mitä tässä lukee. Stop, pääsy asiattomilta kielletty. I don't give a flying footke. Lentävä footke, en anna sitä. Toivottavasti poliisit ei tuu tänne. Poliisit on kiva. Niin. Kattokaa nyt tarkkaan, mitä Juuso tekee tässä homma. Antakaa joku piikki. Shhh. Eiks avaan käy siihen? Nyt mä oon ikinä avannut tämmöstä. Mä näen siis. No mä näen. Minä... Hei hei. Tossa on tuo avausnäppä muutenkin. Mm. Joo, tämä tässä kotiin hississä menossa takaisin kotiin. Laita valoa päästä. Toi on hyvä toi. Koska kun mennään ulos kakkosesta, niin siinä ei ollenkaan laita. Oi! Tipuun tämän takaisin. Siitä näkee läpi. Oikeesti. Se on semmonen metal tai sitä kehikkoa. Niin. Tästä tulee vitun muovi. Ja nyt Jermu paskulla. No ei. Mulla ei oo korkeen. Mulla ei oo korkeen paikan kamma. Vai mikä sulla oli mielessä? Joo. No ei, Puijon torni näkyy kerrankin. Käydään katsoa tuolta missä sitä pyörä. Nyt alkoi kyllä pelottaa itse asiassa. Tossa on. Mäkihyppy mäki. Puijon mäkitorni. Mitä f***? Jännä reissu. No niin, Juuso on nyt menetetty, että... Juuso päätti lähteä. Juuso on menetetty. Jospa sen märkäläntti löytyisi tuolta maasta vielä. Mulla se kuumottaa toi. Niin toi... Kuumottaa toi Puijon asia. Tai henkilö. Ei ne tuolla ylhäällä vissiin tällä hetkellä ole. Eikö? Ei, ne on kaikki tuolla alhaalla. Eiku, en mä tiedä. On siellä valot, niin kyllä siellä varmaan joku on. Jos tuolla on Konstan kamera tuolla. Tässä on Konstan jalusta. Tässä on tästä valoa. Tässä on Konstan punkka. Päivä. Mihin juus meni? Se lähti alas. Miten alas? Niin, kuin, niin alas kuin voi mennä. Tää pitää laittaa johonkin piiloon, se ei syty. Olisiko tänne taakse? Kyllä sä sunkin kannattaa mennä vähän alas sitten. Kun se tulee lentää ihan vituun. No, mulla on tasku. Hyvin sieltä. No, minne mä menen? Menet vähän alas, vaan tohon missä on toi. Niin tässä on missä on toi, joo. Ja sitten väistät niitä. Joo. Kipinä, tässä menee varmaan hyvin. Mitä vittua. Jep. Vittu kuinka ne kuuluu monta. Siellä Konsta vetelee teräsvillalla. Oi saatana. Ei kannata kuvata näitä tälleesti näin. Ainakaan ilman suojelussa ja mitä mäkin teen nyt. Koska äsken lensi naamaan yksi tommonen kipinä ja se sattuu vähän sen. Ja suosittelen, että kukaan ei tee tätä missään ikinä. Paitsi
suojella siihen kanssa. Suoraan näpeille. No, onneksi nyt on täällä suojassa, niin ei vesi naamalla tätä yhtä. Hui! Tuolla porukka kuulemma huutelee, että mitä vittua täällä tapahtuu. Me ollaan vähän niin kuin julkisella paikalla täällä. Noni. Mitenkä meni? Hyvin, ainakin omasta tuossa, että saa nähdä onko kuvat vittuakaan. Noni. Kaksi kuvaajaa arvioivat heidän uutta tulevaa kuvaansa, mikäli se on hyvä vai onko se huono. Tuota me käytettiin, tai siis Konsta käytti. Tuliko pojat hyvin? Ah, nytkö lähtee niinku round kakkona? Lähdetään nyt on. Onnanko mä ton teräsjutun mukka? Otanko mä sen? En nyt saa kyllä kunnollista vastausta. Siis minne nyt mennä? Jatketaan vielä tässä. Jatketaan samassa paikassa. Ah, että mulla on niinku tässä, Juuso on tossa. Juuso on tuolla. Onko mä tässä? Enkä tarvitse mä tarkennan. Tuu tänne tarkennan. Joo. Tarkennan mua. Miisa, mitä sä tarvitset? Tässä. Tässä ja niinku. Näin. Valokuva ei nyt sano. Sille on hyvä. Nyt se tulee sellainen. Onko tarkennettu? Okei, mä tuun pois. Laita tökötit. Selvä, kohta alkaa jälleen teräsvillan pyöritys. Tällä kertaa ajattelin mennä pois tieltä, että silmät ei poksahta. Nyt oot Juuso kyllä aika vaarallista viritelmää tekemässä. Juuso, siitä voisi olla koko epic. Okei. Okay. Mä en tiedä miten tarkka tää video on. Kyllä tää pitäis olla tarkentanut tonne. Niin, porukka tosiaan huutelee tuolla, että mitä vittua, kun me ollaan täällä puujohyppytorneilla ja tuolla on porukka parkkipaikalla tuolla. Montakohan parikymmentä metriä alempana? Onko nyt niin korkealla? Ollaan varma. Enti tuommoinen iso pallo tänne jääpällä tuonne maahan. Jonkun päällä pieni. Kekäälle meni jonkun päällä. Siellä se Konsta pyörittää. Tuliko hyviä kuvia? Okay. Kahville! Jee! Mä en tiedä miten sitä pystyy manuaali tarkentamaan, niin se on jossakin pitää turu. Jossain välissä. Onko Juuso yhtään tyytyväinen? Olenhan minä. Mähän toi aika epin. Mähän vähän hirmu höyrittävä. Noniin. Tässä on Porin kirkko, Kuopion kirkko. Kuopion kirkko. Joo. Mikä on sen oven eteen pyörittämään tulipallon. Kyllä. Let's hope the cups come here. Kaps, kupit tulee tänään. Teijuusta oli sanomassa semmosia vitun teekuppeja. Tulee. Täällä on porukkaa ihan mukavasti kanssa, että kyllä me varmaan muutama ihmisen huomio saadaan täältä hommat. Kohta sitten Steel Woolia. Kuopion keskustassa kello 11 lauantaina, eli kaikki on baarissa, eli saadaan ihan vitusti huomiota. Ei vittu. Oikeesti unohitko? No, mä ajattelin, että no ei.
kato, jos esim, kato, esim tässä näkyy, mutta tässä ei näkyisi läheskään. Kun noin yhdistää, niin sitten tulee hieman. Vittu miten siistiä kuvia. Tästä vaan ottais pinnan mukaan, niin saaks. Onnella ette. Ei kun niihin me ollaan menossakin. Onnella on olemassa. On Kuopiossa. Nyt me menemme kirkon pimeälle puolelle. Kuopion tuomiokirkolla. Joo, lähtee. Minä nyt lähden. Aika hyvin. Kuulva, ihan tuli. Joo, loppu. Hyvä tuli. Hyvä. Nyt, missäs, no niin Juuso, kerrohan meille tilanneraportti, missä ollaan? Vänärillä ja sitten Konsta kiipeä tonne kymppiin. Pyörittää tätä teräsvillaa ja öyvi. Täällä tosiaan tämä Kuopion Väinölän niemi, Kuopion keskustassa sijaitseva uimaranta. Siinä on hyppytorni 3-10. Ei helvetti. Kyllähän sitä pääsee kun menne. Jos sit saa nostettua nyt tohon, niin mä jaksaks sä kyvetä käellä siitä. No niin, Konsta saa nyt mahtava idea, että nyt mennään tonne. Vielä vähän. Hyppytorniin nouseminen ja hyppääminen ilman lupaa kielletty. Heitäkö sen vispille? Ja sitten, onko se villat? Oh. Pitää olla pois. Vilkotahan kompusta siellä. Ei vaan. Hei vaan. Varo. Ei tää nyt kauhea tota. Hölömö. No niin. Sinne vaan. Enkä sinne ja huuellaan sitten. Juu. Kovempaa. Ei ihan sinne asti. Ei se nyt. Vittu miten siistin näköistä. Kyllä tää ihan hulluja jätkää. Tää nyt kyllä alas, oisko hyvä. Lähemmäs. No niin, kerran kameralle kuvaa idea. Numero 2. Mennään lähemmäs. Mennään. Se oli sillä selvä. Muistatkaa seurata Instagramissa. Juusoa @JuusoHD ja Konsta Punkkaa @Kopunkka, elikkä K-punkka. Mä otan tästä semmosen perspektiivi, että on jotain tästä kuvi. Näin matalalla. Ja tästä just. Miten mä oon vielä? Tästä. Ehkä. Vedän mä täältä sinne paisalla. Joo. Siellä se Konsta on tossa ylimmässä valkoisella täplällä. Ei sua ees näy. Vittu miten siisin näköistä. Vittu kädet puutuu tähän. Noni. Konsta Punkka on pulassa. Punkka pulassa. 4D Punkka ei ole särmässä. Oi ja vittu. Joo, moikka. Mitä mieltä Konsta on nyt tosta reisusta, oliko jännittävä? Tuo on hyvä. Voisi kuvata tällaista. Tää on uusi kuvakulma nyt. Voitte katsoa mun jalkoja sitten. Pitäisikö sulla Juuso tehdä joku intro näihin videoihin? Joku tosi lyhyt. Jos meinasit tähän intro, niin älä tee mitään Cinema 4D Dubstep intronan perästä. Tulee joku kultainen logo 10 eri suunnasta ja 80,000 eri partikleja yhtä aikaa. Boom! Tulee bass drop ja lukee Juuso HD. Just niin vittu. Sitten lukee Juuso HD ja no niin, jatkat, mikä sun seuraava suunta? Joo.
Patonki on hyvä. Patonki on hyvä. Mangorange on myös. Mangorange on myös. Niin on myös Ed Lemon Light. No niin, taas ollaan täällä Kuopion isossa suuressa keskustassa, missä yöelämä on villiä. No on siellä ihmisiä oikeesti. En kehtä. Varmaan lähtis, käsi irti. Varmaan kuolis. R-kioski. Nopea ja kallis asiointi. Täällä. Ai niinku tossa akku vähis. No ei kannata. No mä kuvan vähän. Mitkä yökuu. No niin, täällä Juuso ollaan nyt täällä torilla. Juuso kuvailee itselleen kuvia, sit se edito. Sit se myöhemmin Juuso editoi niitä kuvista sinne planeettaan. Niin kuvia, näyttää hienolta vaan mitä kaikki on hyvä. Torin. Kuopion torin keskellä, Steel Wool, osa 1. Näkyy vielä tässä yhtään. Otti. Kuopion tori, Teräsvilla, osa mikä lee 2. Jos painetas vaikka tällä kertaa naamaan, kekäleet niin kuin Puijolla. Ois ihan jees. Pitch plus. Pitch plus. No niin, nyt ollaan sitten menossa. Minne me ollaan Juuso menossa? Ryönänkoski. Joo, Ryönänkoski tai joku vasta. Mä en osaa tarkentaa äsken. Koska ei oo sumua Puijolla eikä Steel Wool loppuja sitten. Ei oo tähtiä. Totta. Joo. Täällä ollaan jälleen kerran Jussun autossa. Jussun autossa. Niin, 2:30 aamulla kello. Juuso, kato tänne päin hymyile. Hieno, hieno. Ei me kuollu. Vielä. Joo, tosiaan 10:00 asti ollaan oltu nyt Konsta ja Juuson kanssa täällä liikenteessä. Elikkä tämmönen reilu 4,5 tuntia ollaan vasta oltu. Että eiköhän tässä nyt ainakin 6 tuntiin mene tämä koko reissu. Jos ei, niin on tosi pettynyt. Ja varmaan lopetan Juuson kanssa kuvaamisen loppuelämäksi. Että jos ei 6 tuntia olla vähintään, niin turha reissu. Tässä on nyt 2 tuntia ja toinen suunta. Totta. 2 tuntia. Meillä kaikki tässä on mikit, niin kuin se paisi. Niin. Tähän kato. Tähän paajahelma. Nyt ollaan jossakin hevon perseessä nimeltä Lammas Helvetti. Lämpel. Konsta sanoo aamu. Onko punkka särmässä? Tuo vitsi ei mene koskaan vannaksi, paitsi kun minä sanon sitä. Hei, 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 hei! Hei, stupid! No ei enää ota niin tosissa. Oh. Osmo. Osmo. Eikö se tähti? Tässä, ota. En flash. Zihlach. Katsotaan, onko täällä vettä. Vi måste titta på vatten. Mä en osaa oikeesti ruotsia yhtä, jakan interpretata svenska så bra. No niin, pilvet on lähtenyt helvettiin meidän kiusaus. Mennään kuvaamaan. Joo, nyt lähdetään vittu kuvaamaan tähtiä pitkästä aikaa. Juuso just sanoi aikaisemmin, ettei ole perkele kuukauten nähnyt mukaan tähän tähteen. Ja tähän kohtaan tulee tähtikuva. Hieno kuva, wow! Ja tähän kohtaan tulee banaani. Niin, vau, wow, aika maukas banaani. Ja, joo. Nähkäämme kuvaus paikalla. Sanokaa äkkiä vielä, että on järkevää. Konsta, Jermu, hei hei. No niin, tässä pikkupojat mutustelee niiden patonkia vielä. Sitten alkas kotimatka. Täällä kestää ainakin 1,5 tuntia mennä kotiin, eli kello on
8:45, eli ollaan joskus 4:20 bleisit koton. Mitäs sanoo Juuso? Fagit. Hieno. Tähän voisi nyt laittaa vaikka Juuson tähtikuvan Doom ja Konstan tähtikuvan Doom ja Artun selfien Chong ja Rikun silmällä sit boom. Hyviä, hyviä. Hieno editori. Hieno, mä tykkäsin tuosta. Pistähän raatteko päälle. Lähetään kotiin ja kuunnellaan Radio Rock. Sanokaahan viimeiset sanomiset. Konsta vaikka sanoo ensiksi. Hyvää yötä ja tervetuloa. Ja paton kemmos. Ja pizzakin. Minä voisin tähän väliin sanoa, että sipsi on tärkeä. Sipsi on tärkeä elämän lähde. Hei hei!